päivää. Onks täällä se esittely? Jaha. Tulkaa sisään vaan. Kiitos. Kuulkaa, voisiks mä mennä heti kylpyhuoneeseen, kun mun pitäis vaihtaa tää laukurin vaipahan on ihan märkä. Juu, juu. Meille kävi vähän täällä. Tänne mei. No kiitos. Joo, mä menin tänne. No niin. Tää seinä on kyllä revittävä tästä alas. Tekee turhan ahtaaks tän alakerran. Kuule, ei sukaan tää vaan oo kantava seinä. En mä vaan, ei kai. Niin sitä mä. Päästäis kuule vähän, mä otan ton toolin tosta, kun mä katson tuota välikattoa siinä, että kuinka, mikähän siinä on, että mahtaisko se kestää tota vesisänkyä? Hei, terve! Paavo Elstenä. Tuija. Sorry. Mun vanha armeijakaverini. Tuija on mun siskoni. Joo, hei. Helkkari on. Siitä on aikaa, kun ollaan viimeksi nähty. On. Tosi paljon. Meillähän oli vähän aikaa yhteinen donna, muistatko? Joo. Mikäs se oli? Miksi se oli sen kapteenin tytär? Eikö se ole kapteeni? Se oli aina siellä kasarmilla. Mikä se nimi oli? Tuula. Tuula. Tuhma Tuula, niin olikin. Missähän sekin nykyään on? Se on vessassa, vaihtaa vauvavaippuja. Se tulee kyllä ihan kohta sieltä. Aha. Bingo. Mitä teet nykyään? Mä olen juristi. Niin siis asianajaja. Ja mulla on asianajotoimisto yhden toisen kaverin kanssa. Ei tässä. Opiskele. Joo. Vielä. Niin. Me tultiin kattoon talo, jos vaikka sopis meille. Niin. No, siinä. Oho. Nää listat on kyllä vaihdettava. No niin.